Klaus Riihimäki. Mä oon kattoasentajana kattokeskuksella. Ajan nosturiauto. Mä menin 9. luokalla työharjoitteluun ja siitä sitten jäänyt firmaan. Mä oon varmaan 3 vuotta ollut. No minkälaisia hommia te yleensä näin nosturiautolla teette? Niillä nostellaan lautaa ja tiiliä ja katolle. Että... Tää VTA-tekniikalla tehty tää? Joo. Varmaan Pirkkalis. Joo. Minkä vuoden malli tää on? Tää on 16 vuoden. Laittais ketjuihin nyt, niin se ei purista niin paljon. Joo, nimenomaan sehän siinä. Meneekö tää suoraan? Älä nyt hyvän aika suoraan lähetyksiä. Tää on ihan, pitää sensuroida. Mä en oo olekaan K18 kaupunkista. Hakaan työmaalla näitä. Nyt ollaan Hakalla. 72 on vuosiluku. No niin, kyllä. Niin. Tähän käännetään, jos se sen kestää. Tää on korona tässä lavassa. Tuolta lähtee tuolla lavaa tuolta, kun sieltä takaa. Joo. Ei tuu väärinkäsityksiä. Mä tosiaan jää vähän rakoon, saa tuon räikkäliinan tuonne väliin. Joo. Jätä alvin verran siihen. Mistä Jouni tulee sanat HIA? Hydraulisko Industri AB. No niin. Saaks hän nyt rymäyttää alas? Tämä on ihan hallittu nosto.